niin sitten kiinni ja toimittaa sen poliisin huomiin. Ei meidän tarvitse hänestä enempää sitten tähän tehtävään vaivata, mutta odotellaan valon kehittymistä ja annetaan hätäilmoituksia. Ilmeisesti hätäilmoitus on annettu, kun kurssi kuuluukin olevan matkalla. Sammutustyökurssi on 16-18-vuotiaille tarkoitettu ensimmäinen miehistökurssi, joka oikeuttaa sitten täysi-ikäisenä osallistumaan palokunnan hälytystehtäviin. Jo useamman vuoden aikana on täällä Hämeen leirillä ollut mahdollisuus nuorten osallistua tälle sammutustyökurssille. Sen verran tunnollinen taisi pyromaanikin olla, että ei aivan valtavaa kokkoa saanut aikaiseksi ensimmäisellä yrityksellä. Ja lapset tietysti ymmärtää, että näin ei tehdä kotona. Siellä sammutustyökurssi saapui kurssin kouluttaja johdolla, eli kurssilaiset ei nyt vielä tässä vaiheessa harjoitella sitä ajamista, mutta kaikkea muuta toimintaa sitten harjoittaa. Siellä rauhallisesti, mutta päättävät tehdään perusselvitystä. Jaha, siellä on tullut ilmeisesti hätäilmoituksessa sen verran kovaa tietoa, että on päätetty jo ennakkoon, että tehdään järeällä työsuihkulla selvitys. Eli haetaan vähän enempää vesivolyymia, noinkin suuria tulipaloja ja rakennuspaloja kuin kyseessä onkin. Kyseessä kun on järeä työjohto, niin vesimäärät kerralla ja sitä kautta paine on huomattavasti suurempi kuin normaalista työjohdosta.
taas pysyy toi hirveätä mökkien pystyssä. Eli on se luotettu, että sieltä voi rakentaa riittävän tukevan rakentelman. Siellä kaksi sammutusmyösillä pidetään tosiaan niin tosissaan. Sammutuskiviä voidaan kuvata enemmänkin amerikkalaisesti kutsuta redshift-tyyliksi. Ja näyttävät laajasti. Tulipalon sammuvan ja siellä yksikköesimiehet näyttääkin jo, että vesi seis ja todetaan Juhan mökki päättyneen pystystä, mutta